No niin, nyt on kaikki suurin piirtein paikalla. Mukava olla taas täällä Mikkelissä. Edellisen kerran taisin olla 2 tai 3 vuotta sitten silloin puhumassa, minkälaista on LVI-suunnittelijan työ ja tietomallintamisesta. Mä olen Ground Kuopion toimitusjohtaja ja tehty paljon yhteistyötä Mikkelin AMK:n kanssa. Laskin tuossa, että meidän Kuopion pään 38 LV-insinööristä niin 16 on valmistunut tästä oppilaitoksesta. Ja opinnäytetöitäkin on tehty aikamoinen määrä täällä, että siinä mielessä jatkossakin varmaan niin kuin opiskelijoita nähdään meillä kesätöissä ja sitten myöskin insinöörityön tekijöinä. Sairaalasuunnittelu on Granulilla niin kuin yksi tämmöinen merkittävä painopistealue. Toki me tehdään niin kuin kaikenlaista suunnittelua, kouluja, toimistoja, teollisuutta ja näin poispäin, mutta myöskin hyvin paljon sairaalasuunnittelua. Ja tähän liittyen oikeastaan sitten niin kuin, minun vastuualueena paitsi tuo Kuopion toimiston vetäminen, niin on myöskin se, että mä vastaan Granul-konsernissa sairaaloiden LV-suunnittelun kehittämisestä. Meillähän on konsernissa 17 toimipistettä, yhteensä 660 henkeä. Tuolla Kuopiossa meitä on 52, eli siellä on sähkösuunnittelu mukana siinä kanssa. Ja minä johdan tuon Kuopion lisäksi Joensuuta, Oulua ja Savonlinnaa myöskin, tai ne kuuluu tuohon meidän Kuopion organisaatioon. Ja me on sairaalasuunnittelua tosiaan niin kuin tehdään jatkuvasti aika paljon. Tässä on muutamia kohteita, niin kuin, mitkä on tällä hetkellä käynnissä. Helsingissä Siltasairaala tai oikeastaan Traumasairaala on ehkä semmoinen, joka on paremmin tunnettu. Sitten on Oulussa tällä hetkellä käynnissä tämmöinen lasten ja naisten sairaala. Mä olen tämän hankkeen talotekniikan pääsuunnittelija. Meitä on yhteensä noin 120 henkilöä Granulilla, jotka tekee pääsääntöisesti sairaalasuunnittelua, eli 660 hengestä, niin tämmöinen joukko on keskittynyt tuohon hommaan. Tampereella on iso projektikokonaisuus menossa, TAYSin uudistusohjelma, uusi lastensairaala Helsingissä. Sitten Jyväskylään tehdään Suomen suurinta uutta rakennusta. Pääosa näistä sairaalahankkeista, mitä tällä hetkellä tehdään, on peruskorjauksia tai laajennuksia, mutta Jyväskylässä niin uusitaan kokonaisuudessaan sairaala yli 100 000 bruttoneliötä. Ja sitten Kuopiossa niin Kyssin Kaarisairaala otettiin vajaa vuosi sitten käyttöön ja siellä muun muassa 26 uutta leikkaussalia. Ja Turussa on nyt käynnistynyt niin kuin uusi hanke, eli oikeastaan me ollaan kaikissa näissä yliopistosairaaloiden hankkeissa mukana. Näiden lisäksi on vielä useita muita hankkeita, mutta tässä nyt ehkä semmoisia merkittävimpiä hankkeita. Kun meillä niin kun myöskin tämä sairaalasuunnittelu on semmoinen painopistealue meillä, niin suunnittelussa näkyy myöskin meillä opinnäytetöissä. Eli meillä on itse asiassa täällä Mikkelissä tehty niin kun vuodesta 2012 lähtien 6 opinnäytetyötä, jotka jollakin lailla liittyy sairaalasuunnitteluun. Eli siellä Olli-Pekka Jantunen teki niin kuin tästä sairaalastandardista 2012 opinnäytetyön, joka silloin kuviteltiin, että aika nopeasti menisi niin kuin koko standardifinaaliin, mutta edelleenkin on kesken. Se on nyt tämän luennon pääaiheena. Mutta sitten Marko Sutinen teki 2014 sairaalakaasuista, Tuomas Attila myöskin 2014 moduulileikkaussalista. Sitten 2015 Samuli Koponen sairaaloiden puhdasvesijärjestelmistä. Ja nyt tänä keväänä on, tai talven aikana on käynnissä 2, joista Matti Vepseläisen insinöörityöaihe käsittelee tämmöistä moduuliklinikkaa, jossa nyt tällä hetkellä niin kuin lähtökohtana on tämmöinen hammaslääkäriklinikka rakentaminen. Ja Henri Vornanen, jonka insinöörityö liittyy sitten sairaaloiden leikkaussalien todentamismittauspalveluihin.
Eli tästäkin niin kuin näkyy, että tässä on semmoinen iso sektori ja mielenkiintoinen sektori. Ja jos haluatte niin kuin, tavallaan keskittyä vähän niin kuin monimutkaisempiin asioihin kuin ihan perus-LVI-tekniikkaa, niin sairaalasuunnittelu on semmoinen, mitä tullaan jatkossakin niin kuin Suomessa tekemään hyvin laajassa mittakaavassa. Mutta tämä nyt vähän tuosta taustasta. Mutta sitten tämä itse aihe, eli sairaalastandardi, sen kehittäminen, niin nykytilanne Euroopassa, niin erilaisia kansallisia standardeja ja ohjeistuksia on useissa maissa. Tunnetuimpia on DINI, brittistandardi, myöskin niin kuin Itävallassa on aika tunnettu standardi. Uutena Ruotsissa valmistui myöskin standardi. Sen sijaan esimerkiksi Suomessa ei ole minkäänlaista standardia tai tarkkoja määräyksiä. Joidenkin tilojen ohjeita D2 löytyy, mutta siinä on suurin piirtein kaikki. Lähtökohta on hyvin erilainen, mutta nyt on tavoitteena sitten, että meille tulisi tämmöinen yleiseurooppalainen standardi, joka niin kuin tulisi sitten niin kuin kaikissa maissa käyttöön. No, tämä lähti liikkeelle 2008, eli 8 vuotta on jo niin kuin tahkottu Tavoitteena oli alun perin tämmöinen tekninen raportti, eli ei standardi. Ja silloin siinä nyt oli mukana lähinnä Keski-Euroopan maita. Ja he teki hyvin nopeasti niin kuin sen tuloksen siitä noin vuodessa ja laittoivat sitten hyväksyttäväksi eteenpäin. Ja sitten siinä vaiheessa he niin kuin pyrkikin muuttamaan sen niin kuin standardiksi tämän teknisen raportin. Eli niin kuin se, ettei enää niin kuin hyväksyttäisikään tämmöistä teknistä raporttia, vaan standardi. Tämä standardointijärjestelmä Euroopassa on siis semmoinen, että voidaan tehdä erityyppisiä niin kuin dokumentteja tai tuotoksia. Standardi on se, joka niin kuin tavallaan velvoittaa, sen sijaan tämmöinen tekninen raportti on enemmänkin niin kuin ohje. Ja nyt kun se haluttiinkin tehdä standardiksi, niin sitten herättiin monissa muissakin maissa, Pohjoismaissa, myöskin Suomessa. Ja tuli mukaan niin kuin uusia henkilöitä eri maista ja nyt sen seurauksena oikeastaan niin kuin sitten päätettiin hylätä kokonaan niin kuin se aiemmin tehty työ, koska se perustui aika pitkälti niin kuin DINI ja tuohon itävaltalaiseen Östernom-standardiin. No sitten siihen liittyy sitten oikeastaan kuviona myöskin se, että tämä aikaisempi saksalainen puheenjohtaja niin toimi aika omavaltaisesti. Yleensähän standardityön puheenjohtaja oikeastaan niin kuin ei pitäisi puuttua itse asiaan ollenkaan. Hän vaan niin kuin ikään kuin ohjailee ja johtaa sitä, mutta tässä ryhmässä oli vähän omapäinen niin kuin puheenjohtaja, joka työryhmässä keskusteltiin jotain ja sitten hän välitti eteenpäin oman mielipiteensä. Eli juuri päinvastoin mitä pitäisi tehdä. Ja siitä aiheutuu sitten loppujen lopuksi semmoinen luottamuspula, että puheenjohtaja piti saada pois ja siinä ei mitään muuta keinoa kuin keskeyttää koko standardityö, eli hylätä se työ. Ja näin tehtiin. Ja kuitenkin jo silloin tiedettiin, että tätä työtä halutaan jatkaa ja sitä jatkettiin vuoden tauon jälkeen niin, että nyt oli sitten uusi puheenjohtaja, joka on Hollannista. Eli 2012 käynnistyi uudestaan. Ja Suomesta meitä on 3 edustajaa niin kuin tässä standardityöryhmässä. Minä olen ainut suunnittelupuolen edustaja siellä. No nyt tämä niin kuin uudelleen käynnistetty työ, niin nyt on selkeästi tavoitteena luoda yhteiseurooppalainen standardi terveydenhuollon sisäympäristöille ja asettaa niille minimivaatimukset. Ja noin 14 eurooppalaista maata on mukana siinä. Puheenjohtaja tulee Hollannista. Ja sinne on nyt haettu tämmöistä esistandardistatusta niin 2 osalle, yleiset vaatimukset sairaaloiden sisäilmastolle ja ilmanvaihdolle ja myöskin leikkaussalin ilmanvaihto- ja ilmastointiosuudelle. Ja sitten myöskin on suunnitteilla muita osia tähän. Ja tämä standardin rakenne on oikeastaan niin kuin tämmöinen, että edetään niin kuin pala kerrallaan. Tämä tulee koostumaan niin kuin useasta osasta, vielä ei tarkkaan tiedetä mistä.
tilanne on se, että tuo ykkösosa, yleiset vaatimukset, niin on varsin pitkällä. Se tulee niin kuin tänä vuonna vielä niin kuin lausunnoille. Kakkososa, joka koskee leikkaussaleja, on myöskin hyvin pitkällä. Pyritään tänä vuonna saamaan viimeistään vuoden päästä niin kuin lausunnoille. Sitten sen jälkeen on tarkoituksena siirtyä eristystiloihin. Sitten ehkä sterilointitilat, hoitohuoneet ja näin poispäin. Eli mennään niin kuin tavallaan tila kerrallaan, tehdään jokaista oma standardi, jotta saadaan tämä standardiprosessi käyntiin. Ja me on tässä työryhmässä toimittu sille, että meillä on ykkös- ja kakkososassa niin kuin jaettu vielä sitten porukkaa, että ketkä työstää niin kuin kumpaakin. Mä olen tuossa kakkososassa, eli leikkaussali-osiossa, sen takia tunnen sen niin kuin itse henkilökohtaisesti niin kuin paremmin. Mutta sitten ihan poimii jotakin semmoisia niin kuin olennaisia asioita, jotka niin kuin nyt tässä yhteydessä nostan esille niin kuin ensinnäkin siitä ykkösosasta. Eli minkälaista asioista se niin kuin koostuu. Siellä määritellään termistöjä, miten se pitäisi niin kuin organisoitua tämmöinen suunnittelu, rakentaminen ja käyttö. Annetaan minimikriteerit suunnittelulle ja sitten miten rakentaminen, miten vastaanottovaihe ja miten sitten niin kuin käyttövaihe, huoltovaihe pitäisi niin kuin hoitaa, tämän tyyppisiä asioita. Ja nyt sinne tulee tämmöinen projektin vaiheet osio tähän standardiin, eli vähän samantyyppisesti kuin puhdastiloissa on määritetty niin, että siellä mennään niin kuin pala kerrallaan eteenpäin ja aina peilataan sitä aikaisempaan, eli tavoitteen asetantaan. Eli alkuvaiheessa pitäisi tehdä tämmöiset User Requirement Specifications, käyttäjävaatimukset, ja ne ohjaa koko suunnittelua eteenpäin ja aina suunnittelun edetessä niin kuin peilataan taas sitten, että vastaako se mitä on suunniteltu, niin niitä käyttäjävaatimuksia alun perin. Ja sitten kun sitä on rakennettu ja ruvetaan testaamaan, niin edelleenkin niin kuin taas peilataan taaksepäin, että toteutuuko se mitä on niin kuin sovittu. Ja tämä on ihan siis semmoinen, voisi sanoa, että olisi hyvä muussakin suunnittelutyössä tavallaan niin kuin tämmöinen selkeä looginen prosessi olla siellä, joka etenee aina sille, että dokumentoidaan niin kuin lähtötiedot, tavoitteet ja sitten niin kuin katsotaan, että kuinka tavoitteisiin päästään. Mutta tämä tulee nyt tässä standardissa oikeastaan niin kuin pakolliseksi sitten sairaalasuunnittelun osalta. No sitten tämä on tosiaan niin kuin minimikriteerit, mitä sinne niin kuin asetetaan. Ja tavoitteena on suojella potilaita, henkilökuntaa ja vierailijoita erilaisista taudin aiheuttajista ja infektioista, joita voi niin kuin siellä syntyä. Mehän tiedetään, että sairaalassa on sairaita ihmisiä ja siellä on myöskin infektoituneita ihmisiä, jolloin niin kuin yksi merkittävä tekijä on niin kuin tavallaan se, että ne ei pääse leviämään siellä ja toisaalta sitten niin kuin henkilöt, joita on operoitu, leikattu tai ovat muuten esimerkiksi sitten terveydentilansa takia niin kuin huonossa hapessa, niin he eivät altistu taas sitten ulkopuolelta taudin aiheuttajille. Ja tämä on niin kuin tämän tavallaan niin kuin suunnittelukriteereiden niin kuin lähtökohta. No ihan tämmöisiä minimikriteereitä, niin siellä nyt tällä hetkellä esimerkiksi yksi mielenkiintoinen tekijä on se, että yhtä henkeä kohti raitisilmamäärä niin 15 litraa per henki. Eli ollaan kohtuullisen isossa niin kuin litramäärässä kaiken kaikkiaan. Lämpötila vaihtelualue on aika iso. Osin riippuu siitä, että täysin niin kuin minkä tyyppistä se tilaa on, niin välillä täytyy toimia myöskin kohtuu viileissä tiloissa. Sen sijaan sitten jossakin ilmanlaadun osalta niin viitataan sitten niin kuin muihin niin kuin standardeihin, eli ei pyritäkään, että täällä niin kuin määritellään kaikkia asioita. No sitten yleisenä vaatimustasona esimerkiksi niin kuin äänitaso, niin maksimissa aika korkea arvo 40 desibeliä, noin suomalaisittain ainakin. No edelleenkin, niin kuin mikä on niin kuin tärkeää, niin ristikontaminaation
estäminen ja yleensäkin se, että ilmanvaihtojärjestelmä ei niin kuin kontaminoidu. Mehän tiedetään niin kuin siis se, että nyt jos ajatellaan sairaalan ilmanvaihtoa, niin hyvällä ilmanvaihdolla voidaan merkittävästi niin kuin pienentää sitä riskiä, jotta niin kuin siellä ei tosiaan tämmöisiä kontaminaatioita pääse tapahtumaan eikä infektioiden leviämistä. Mutta taas sitten, jos se on huonosti suunniteltu, toteutettu tai käytetty, niin ilmanvaihto voi olla iso riskitekijä myöskin siellä levittämässä sitä, näitä infektioriskejä, infektioita ja erilaisia haitallisia aineita. Esimerkiksi se, että jos painesuhteet eivät toteudu, tyypillisesti esimerkiksi se, että leikkaussali, joka on niin kuin suunniteltu ylipaineiseksi, jos se onkin alipaineinen ja saa niin kuin korvausilmaa sitten jostakin tilasta, jossa on infektioita, niin voi hyvin toteutua sitten tämmöisiä ei-toivottuja tilanteita. Erityisesti taas eristystilat, jos siellä on niin kuin painesuhteessa ongelmia. No ihan joitakin poimintoja niin kuin siis tämmöistä vähän erikoisemmista asioista, niin nukkasuodattimet. Sairaaloissa käytetään niin kuin tekstiilejä paljon ja aiemmin varsinkin kun ne oli kokonaan puuvillapohjaisia, niin sieltä tuli hyvin paljon niin kuin sitä tekstiilinukkaa. Nyt ne on yhä entistä enemmän niin kuin osin keinokuituisia, ei kuitenkaan kokonaan, mutta niistä kiirtoaa sitä nukkaa ja sen takia niin kuin sitten niin kuin niissä tiloissa, joissa käytetään paljon tekstiilejä, niin siellä pitäisi olla poistoventtiileissä jo suoraan sitten tämmöiset nukkasuodattimet, jolla saadaan niin kuin se varsinainen nukka pois ennen kuin se menee edes sinne kanavaan sitten. Se on tietysti hygienia, se on myöskin paloturvallisuusasia ja kaikkea muuta tämmöistä. No kostutuksesta siellä on mainittu joitakin asioita hygienisyyteen liittyen, eli tietysti täytyy olla hyvin helposti puhdistettavia. No, kiertävää vettä kostutusjärjestelmissä, niin sitä ei saa käyttää ollenkaan sairaaloissa. Siinä on ihan selkeä niin kuin hygieniariski. Sitten oikeastaan niin kuin todetaan, että se ei ole pakollinen, mutta niin kuin suositellaan, että höyrykostutus on ainut niin kuin semmoinen turvallinen kostutusratkaisu sairaaloissa. No, siirryn sitten oikeastaan tuohon leikkaussalipuoleen, josta nyt itse tunnen ja tiedän vähän niin kuin tarkemmin ja enemmän. Ja käytän tämän loppuajan siihen. Eli nyt tämä standardi tulee kattamaan leikkaussalien, leikkausinstrumenttien, valmistelutilojen ja muiden toimintaan liittyvien tilojen ilmanvaihtojärjestelmien tämmöiset suorituskykytavoitteet ja vaatimukset ja sitten sen lisäksi myöskin niin kuin suunnitteluun, käyttöönottotestauksiin, ylläpitoon, käytöaikaiseen seurantaan ja määräaikaistarkastuksiin liittyviä asioita. Eli hyvin kattavasti oikeastaan niin kuin siihen leikkaussaleihin liittyen. Ja nyt tämä on tässä standardityöryhmässä tätä leikkaussalia on niin kuin nyt tässä alkuvaiheessa painotettu aika paljon. Silloin kun tätä käynnistettiin, niin sovittiin, että noiden yleisten määräysten lisäksi aloitetaan vaikeimmasta päästä. Ja sairaalassa se vaikein niin kuin tila oikeastaan hallita. Ja jos on suurimmat vaatimukset, on nimenomaan leikkaussalit. Ja nyt siihen on käytetty aika paljon aikaa ja niin kuin väännetty kättä niin kuin monessa yhteydessä. Kerron niistä hiukan myöhemmin. Eli standardin nimi on Ventilation of Operating Suites. Ja siellä on 2 luokitustasoa. Eli tämmöinen ultra clean air, joka käytetään korkean infektioriskin kirurgiassa, ja sitten on clean air, joka on sitten tämmöinen normaalin infektioriskin kirurgiassa. Standardissa ei määritellä sitä, että minkälaisia leikkauksia tehdään niin kuin näiden 2 luokan saleissa, eli se jätetään käyttäjille. Mutta noin karkeasti se tarkoittaa sitä, että tuo ultra clean tila, niin silloin kun tehdään nivelkirurgiaa, aivokirurgiaa, sydänkirurgiaa, tämän tyyppisiä asioita, se on ilman muuta siellä.
No toi Clean Air taas niin kuin se riittää sitten niin kuin tämmöisessä, sanotaan nyt tähystysleikkauksissa, joku umpisuolen leikkaus on sen verran krouvia toimintaa, että varmasti riittää siellä ja näin poispäin. Mutta periaatteessa niin kuin kirurgi on se, joka niin kuin määrittelee, että mikä taso siellä pitää olla. Ja nyt sitten niin kuin oikeastaan se, mikä tässä standardissa on niin kuin täysin uusi asia aikaisempaan verrattuna, niin on siis se, että nyt lähti vähän laukkaamaan. Tuossa oltiin menossa. Eli ainut ilmanvaihdon mitoittava tekijä on operaation aikainen CFU-pitoisuus, eli bakteeripesäkkeiden määrä siellä leikkaussalissa. Ja tämä on siis semmoinen asia, joka oikeastaan pohjautuu aika pitkälti ruotsalaisten, lähinnä Kalmarin yliopistossa tehtyyn tutkimukseen. Siellä on ihan kiistatta nyt pystytty osoittamaan se, että jos meillä tämmöisen korkean infektioriskin kirurgiassa bakteeripitoisuus per ilmakuutio on korkeintaan 10 bakteeripesäkettä, niin silloin meillä ei ole infektioriskiä. Ja normaalin kirurgiassa niin se raja on 100. Ja tämä on täysin uudenlainen lähestymistapa koko tähän ilmanvaihdon mitoitukseen, koska esimerkiksi DINI-standardi on lähtenyt ihan puhtaasti liikkeelle vain teknisistä menetelmistä. Sillä ei ollut minkäänlaista määrittelyä sille, että minkä takia käytetään tietynlaista järjestelmää, ilmavirtaa tai näin poispäin, vaan se on lähtenyt teknisistä järjestelmistä liikkeelle. Ja nyt oikeastaan ensimmäistä kertaa tulee nyt vasta tämmöinen selkeä mitoitusperuste sitten tälle lopputulemalle. Ja nyt kun ihminen on ainut mikrobilähde leikkaussalissa, silloin jos se on suunniteltu ja rakennettu oikein, eli sieltä ei pinnoista eikä laitteista eikä muualta ei tule mitään mikrobeja, niin se kaikki tulee joko siitä hoitohenkilökunnasta tai potilaasta. Niin silloin oikeastaan mitoittavana tekijänä on se, että kuinka paljon siellä on ihmisiä ja kuinka hyvin he on suojautuneet eli pukeutuneet, eli kuinka paljon ihmisen iholta esimerkiksi pääsee sitten irtaantumaan partikkeleita tai taudin aiheuttajia. No, laimentava ilmanvaihtojärjestelmä, tämä tulee myöskin sieltä ruotsalaisten tutkimuksesta ja standardista, joka nyt sellaisenaan on sitten tähän, ollaan ottamassa tähän yleiseurooppalaiseen standardiin, niin tuossa on laskentakaava, millä sekoittavassa ilmanvaihtojärjestelmässä voidaan laskea leikkaussalissa vaadittu ilmavirta. Eli siellä on käytännössä, kun meillä C on 10 tai 100, mihin pyritään, niin ihmisten lukumäärä, miten ne on pukeutunut, eli tämmöinen vaatetuksesta riippuva epäpuhtaus lähtee voimakkuus, ja sitten ilmavirta tuolla, niin tuosta yhtälöstä voidaan laskea toisinpäin sitten se ilmavirta. Toki tietysti leikkaussalissa niin lämpökuormat täytyy huomioida siellä myöskin, että leikkaussalissahan on tyypillisesti semmoinen 3-4 kilowattia lämpökuormaa, ja se täytyy myöskin huolehtia sieltä pois sitten, että siellä olosuhteet pysyy. Että ei se pelkästään ole tämä mutta se hygieniapuoli tulee tuolla laskentakaavalla. No nyt meillä on erilaisia järjestelmävaihtoehtoja leikkaussalissa toteuttaa sitten toi ilma. DINin mukaan se on käytännössä tämmöinen laminaarikattojärjestelmä, oikeastaan DINin mukaan se on ainut vaihtoehto toteuttaa se ultra clean tasoon. Mutta nyt tämä uusi standardi mahdollistaa sen sekä sekoittavalla että laminaarisella järjestelmällä. Ja nyt siellä user requirementissa niin pitää määrittää minkälainen luokka sinne salille tehdään, leikkaussalin pinta-alat, minkälaisia laitteita, minkälaista jäähdytystä, minkälaisia epäpuhtauslähteitä siellä on. Leikkaussaleissahan käytetään esimerkiksi diatermiä, joka on tämmöistä laserkirurgiaa, tai sitten siellä voidaan käyttää sahausta ja kaikkea muuta, kun joudutaan
keinoniveliä tekemään ja näin poispäin. Mutta yksi merkittävä tekijä on sitten tuo leikkaussalivaatetus. Ja tämä on niin kuin semmoinen jännä asia, että tämä on niin kuin täysin uusi asia me Suomessa, että kun mä oon nyt käynyt tätä esittämässä ja kertomassa sairaalahenkilökunnalle, niin tätä ei ole tiedostettu aikaisemmin niin kuin millään tavalla. Ja nyt käydään kaikissa näissä uusissa sairaalahankkeissa käyttäjien kanssa keskustelua siitä, että mikä on se heidän pukeutumisensa ja niin kuin he itsekin rupeaa pikkuhiljaa ymmärtää, että sen pukeutumisen merkitys on erittäin voimakas sitten sen lopputuloksen kannalta. Ja noin ajatuksellisesti niin voisi sanoa, että jos henkilökunta pukeutuu hyvin, niin ilmavirrat voi puolittaa tai jopa enemmän verrattuna siihen, että jos siellä suojaudutaan niin kuin tämmöisellä kohtuullisen huonoilla niin kuin leikkaussalivatetuksella. No nyt tässä standardissa niin se leikkaussali jakaantuu 2 alueeseen, jotka on tämmöinen protected zone, eli suojeltu alue, ja sitten niin kuin, tämmöinen reuna-alue, sitten, joka tarkoittaa se leikkaussalin niin kuin, ei siinä välittömässä leikkausalueen ympäristössä olevaa tilaa. Ja sitten siellä standardissa käsitellään niin kuin ihan samalla tavalla kuin puhdastilastandardissa, että meillä on erikseen tämmöinen operational, eli käyttöaikainen tilanne ja at rest, joka tarkoittaa taas sitten sitä, että siellä on kaikki niin kuin, laitteet, muut valmiina, mutta siellä ei ole niin kuin, henkilökuntaa paikalla ollenkaan. Ja näihin liittyen on sitten erilaisia niin kuin, tässä standardissa testejä, mitä siellä niin kuin pitää tehdä. No nyt nämä sisäilmaolosuhteet, mitä leikkaussaleille niin kun tullaan vaatimaan, niin tuossa näkyy nyt ne tämän hetken ehdotukset. Ne tuskin muuttuu enää, mutta tietysti tämä on vielä ehdotus, että katsotaan nyt sitten, että tuleeko siellä muutosta. Eli leikkaussalissa pitää lämpötila olla säädettävissä 18–24 asteeseen niin, että henkilökunta voi sen sisällä säätää tuossa lämpötilatasossa. Kosteus 40 ja 60% välillä, kuitenkin niin, että se on suositus. Äänitaso 48 desibeliä maksimissaan, aika kova lukema, mutta se tulee siitä, että osa niin kuin näistä tämän hetken niin kuin järjestelmistä on semmoisia, että siellä on laminaarikatossa niin puhaltimet myöskin, ja käytännössä niillä ei päästä niin kuin 48 desibelin alapuolelle juurikaan. Toisaalta on todettu, että taas leikkaussalissa se toiminta on semmoista, että tuo 48 desibeliä, niin sitä ei koeta kuitenkaan häiritseväksi. No, tuossa on vielä ihan niin kuin standarditekstinä tällä hetkellä, mitä ne niin kuin, siellä on, ja niin kuin nyt näkyy oikeastaan se, että meillä on vielä kysymysmerkkejä siellä, jota käsitellään. Meillä on seuraava standardityöryhmän kokous Zürichissä 3 viikon päästä, jossa näihin asioihin sitten niin kuin pureudutaan. Mutta tuosta kosteudesta niin käytiin aika kovaa vääntöä niin kuin tässä työryhmässä, koska on ihan eri tilanne se, että onko sairaala Englannissa, Italiassa tai Suomessa. Olosuhteet on niin erilaisia, ja niin kuin rautalangasta piti vääntää niin kuin se, että minkä takia, niin kuin jos tänne asetetaan niin kuin tosi kova minimivaatimus talvella, että mitä se niin kuin merkitsee meillä energiakustannuksissa. Ja nyt oikeastaan niin kuin Pohjoismaiden niin kuin vaatimuksesta meillä on nyt tällä hetkellä sillä tavalla, että se on 40 ja kuitenkin niin, että se on suositus ja sillä ei ole varsinaista niin kuin lääketieteellistä syytä, vaan enemmänkin se on niin kuin sitten tämmöinen henkilökunnan viihtyvyys ja kondenssin pienentämiseen liittyvä tekijä, eli sitä voidaan niin kuin sitten tapauskohtaisesti myöskin niin kuin hiukan säätää. Mutta tämmöisiä asioita, niin kuin voisi sanoa, että kun tehdään eurooppalaista standardia, niin joudutaan niin kuin käymään läpi. Meillähän ei taas sitten ole niin iso ongelma sitten tuo yläpää, vaikkakin jotkut elokuun niin kuin ukkossateet, niin silloin voisi sanoa, että joudutaan kuivattaa aika paljonkin, että tuohon päästään. Mutta ihan toisenlainen kysymys se on jossakin Italiassa sitten, jossa on niin kuin,
pitkiä aikoja, että ulkoilma on lämmintä ja kosteeta. No ihan sitten painesuhteista, niin siellä on tämmöiset yleiset periaatteet, niin kuin mitenkä puhtaammista tiloista sitten, eli leikkaussaleista, niin sitten pitää olla ylipaineinen verrattuna seuraavan vyöhykkeen tiloihin ja edelleen siihen seuraaviin vyöhykkeisiin ja muihin niin kuin sairaalan yleisiin tiloihin verrattuna. Mutta ei kovin tarkkoja niin kuin paine-erovaatimuksia eri tilojen välillä. No sitten on tämmöisiä vielä keskustelun alla olevia asioita, että me on työryhmässä käyty keskustelua, voiko leikkaussali olla suoraan ulkoseinällä. Suomessakin näin on tehty aika monessa sairaalassa ja on nähnyt, että jopa uusiakin, mitä suunnitellaan, niin on niin kuin näin toteutettu. No ongelmahan siellä on se, että meillä on ylipaine leikkaussalissa yleensä, siellä on kostutettua ilmaa yleensä, ja sitten kun se painuu rakennetta vastaan, niin tuleeko siinä ongelmaa. Samoin tuulihan voi aiheuttaa aikamoista niin kuin painevaihtelua riippuen siitä, että kuinka tiivis se seinärakenne on, mutta tästä ollaan vielä niin kuin tekstiä niin kuin vähän sorvaamassa tähän aiheeseen liittyen. Samoin raitisilmamäärät on nyt oikeastaan keskustelussa, jotka vaihtelee tällä hetkellä eri maiden standardeissa varsin voimakkaasti, eli Sveitsissä käytetään pienintä raitisilmamäärää, eli leikkaussalissa 800 kuutioa tunnissa, Saksassa, Itävallassa se on 1200 kuutioa tunnissa ja Ruotsissa 2000, eli aika isot erot. Ja nämähän niin kuin liittyy siihen, että leikkaussalissa niin toi minimi ulkoilmavirta niin ei liity niinkään siihen, että siellä henkilökunta tai potilas saa riittävästi happea, vaan ennenkin kaikkea siihen, että huolehditaan ylipaineesta ja sitten toisaalta siellä käytetään anesteesiakaasuja, jotka on taas sitten, vaikka siellä on maski sitten potilaan kasvoilla, niin sitten karkaa aina sinne huoneen puolelle myöskin niin että saadaan ne riittävällä tehokkuudella pois sieltä ja tämän tyyppisiin asioihin. Siellä on myöskin sitten tosiaan esimerkiksi diatermia, eli tämmöinen laserleikkaus, niin siellä syntyy käryä, pahoja hajuja ja näin poispäin, että näiden niin kuin poistamiseen sitten. Niin kuin. Mutta tämä on nyt varmaan nyt tässä kevään kuluessa niin kuin määrittyy sitten, että mikä se raitisilmamäärä tulee olemaan. Mutta hyvin niin kuin tyypillinen esimerkki, että kun Suomessa ei ole mitään määräyksiä, niin tällä hetkellä meillä eri sairaaloita on suunniteltu eri suunnittelijoiden toimesta. Jotkut on tehnyt niin, että se on kaikki 100% raitista ilmaa, ei yhtään kiertoa. Pääosin yleensä käytetään kiertoa, joka sitten voidaan säätää ja asettaa. Että tässäkin on hyvä esimerkki, että kun ei ole standardia eikä ohjetta, ja voisi sanoa, että aika vähän tietoa. Jotkut suunnittelee yhden sairaalan, jotkut suunnittelutoimistot elämänsä aikana, niin sen voi niin arvata sitten, että jos ei ole mitään ohjetta, niin mihin se perustuu sitten, niin onko se välttämättä oikein. Mutta tässä standardityöryhmässä oikeastaan se hyvä tilanne, että kun siellä on 14 maasta asiantuntijat paikalla ja kootaan yhteen niitä hyviä käytäntöjä ja lähtökohta on se, että ennen kaikkea tieteellisin perustein tehdään päätöksiä. Jos ei ole tieteellisiä perusteita, niin sitten sen jälkeen niin kuin parhaat yleiset käytännöt. No nyt sitten niin kuin tämmöiset toiminnalliset vaatimukset, suorituskyvyn vaatimukset, niin tässä standardissa määritetään joko koko leikkaussalille tai sitten niin kuin tietylle alueelle. Ja nyt tullaan sitten niin kuin näihin kahteen niin kuin erilaiseen niin kuin järjestelmävaihtoehtoon. Eli tässä standardissa puhutaan Protected Zone System, eli tämmöinen suojeltu vyöhykealue, joka käytännössä ehkä yleisemmin tunnetaan, että se on niin kuin laminaarinen virtaus, tai sitten Dilution Mixing System. Eli en tiedä mikä nyt olisi paras termi, laimennukseen tuo sana niin kuin liittyy, mutta Suomessa ymmärretään, että sekoittava järjestelmä käytännössä. Molemmilla päästään niin kuin tähän molempiin luokkiin, clean airiin, ultra clean airiin, eli molemmat on saavutettavissa ja tämä standardi myöskin niin kuin tulee ihan niin kuin tekstinä. Molemmille on niin kuin erilaiset testitavat, koska ne poikkeavat niin kuin rakenteellisesti täysin niin kuin toisistaan.
Ja nyt tämä laimennusperiaate, niin sehän tarkoittaa sitä, että siellä koko leikkaussalissa on periaatteessa samanlaiset olosuhteet, jolloin ne suorituskykyvaatimukset myöskin kohdistuu koko siihen leikkaussaliin. Ja nyt niin kun pitää osoittaa niin kun silloin, jos on tämä laimennusjärjestelmä, sekoittava järjestelmä, että tämä pystytään niin kun tekemään. No sitten tässä laminaarijärjestelmässä taas sitten niin se kohdistuu pelkästään niin kuin siihen leikkausalueelle sekä niin kuin leikkausinstrumenttien alueelle, jolloin silloin täytyy niin kuin tuohon kohdistua ne varsinaiset niin kuin kriteerit. Muissa tiloissa on hiukan lievemmät kriteerit. No nämä eri järjestelmät, niin niillä on plussat, miinukset, on hyviä ja huonoja puolia. Tämä laminaarijärjestelmä, niin se on siinä mielessä parempi, että se on niin herkkä ovien avaamiselle leikkaussaleissa, niin siellä Suomessa kulkee porukkaa jatkuvasti. Että paras tilannehan olisi se, että kun leikkaus alkaa, niin ovet suljetaan ja se seuraavan kerran avataan, kun potilas viedään pois, mutta näin ei tapahdu. Vaan siellä ihan käytännön syistä, niin siellä on anesteesilääkäri, joka saattaa niin kuin valvoa useaa salia, hän kulkee siellä eri tilojen välillä, sinne joudutaan tuomaan tavaraa, viemään pois, näin poispäin, että siellä sitä liikettä tapahtuu ja siinä suhteessa laminaarinen on parempi, että se ei reagoi niin herkästi tähän. Laminaarinen ei myöskään ole niin riippuvainen salissa olevasta henkilömäärästä, myöskään vaatetukselle se ei aiheuta niin suuria vaatimuksia, mutta sen sijaan sitten esimerkiksi instrumenttipöytä, leikkauspöytä, niin on tiukasti sidottu sille alueelle, missä se laminaari on. Ja nyt on todettu sitten, että se laminaarisuus häiriintyy käytännössä herkästi henkilökunnan sijoittumisen ja liikkumisen vuoksi. Ja myöskin sitten leikkausvalaisimet, siellä on nykyään kattokeskuksia leikkaussalissa. Nämä kaikki häiritsee niitä niin kuin virtauksia. Ja esimerkiksi ruotsalaiset tutkimuksissa ovat niin kuin todenneet, että leikkaussalissa todellisissa olosuhteissa laminaarisuutta oikeasti ei ole, vaan se on enemmän tai vähemmän sekoittava joka tapauksessa. No sitten tämä laimennusperiaate, sekoittava järjestelmä, niin silloin siellä koko salissa on samat olosuhteet. Ja nyt mitoitukseen vaikuttaa se, että kuinka monta henkeä siellä on, ja sen vaatetuksen osuus myöskin vaikuttaa siihen selkeästi. Mutta sitten niin kun se leikkauspöytä ja instrumenttipöytä, sen sijoittelu on vapaampaa. Henkilökunnan sijoittuminen, liikkuminen ei häiritse ilmavirtauksia ja sitä tehokkuutta. Kattokeskukset, valaisimet ei myöskään. No sen sijaan niin kun ovien avaamiseen, niin siihen se reagoi niin kun taas sitten, jos sieltä kautta niin kun pääsee uutta ilmaa. Et molemmilla on niin kun puolensa ja molemmilla voidaan niin kun saavuttaa sama lopputulos. Mutta nyt sitten se, että mitä tämä niin kun, lopputulema sitten niin kun on, niin tämä standardi sanoo näin, että jos meillä on ultra clean leikkaussali, niin leikkauksen aikana ainut kriteeri on se, että siellä on se 10 CFU:ta eli bakteeripesäkettä per ilmakuutio. Ja ruotsalaisten mukaan niin mitään muuta ei tarvitse sanoa kuin tuo. Että se itse asiassa riittäisi. Mutta käytännössä sitten kuitenkin niin voisi sanoa, että meidän on pakko määrittää sinne tämmöisiä at-rest-tavoitteita, eli jotta me voitaisiin se urakoitsija vapauttaa. Muutenhan siinä käy niin kuin se, että kun se on rakennettu ja sitten niin kuin ruvetaan käyttää ja todetaan, että ei se täytä kriteereitä, niin me ei tiedetä, mistä se johtuu. Johtuuko se siitä, että se on huonosti rakennettu vai johtuuko se siitä, että henkilökunta toimii väärin siellä. Ja sen takia meillä on sitten tämmöiset at-rest-vaatimukset siellä olemassa, jossa nyt sitten nyt joudutaan tekemään niin kuin nämä kriteerit eri tavalla, onko se sekoittava vai laminaarinen. Ja nyt tässä on ensin niin kuin laminaariseen järjestelmään liittyen, niin siellä on ensinnäkin puhtausluokkavaatimukset ISO 5, ja siellä tulee sitten tällaisia leikkaussalilampun toipumistestejä, joka tarkoittaa sitä, että kun valaisinta siirretään, niin kuinka kauan kestää, että se laminaarisuus palautuu sen jälkeen. Niin kuin näkyy, niin vaatimus esimerkiksi on se, että se on 5 minuuttia, että joka niin kuin muutoksen jälkeen niin voi kestää jopa 5 minuuttia, silti se niin kuin hyväksytään standardissa. Nämä tulee DINistä suoraan niin kuin nämä.
Mä käyn nyt sille aika nopeasti näitä läpi, että rupeaa aika loppumaan. Mutta sitten laimennusperiaatteella se on se sama iso vitonen, se on koko salissa. No sitten siellä on myöskin tämmöinen recovery test, eli niin kuin palautumisaika. Eli tarkoittaa sitä, että kun se esimerkiksi on siivottu se leikkaussali, niin kuinka nopeasti sen siivouksen jälkeen se palautuu niin kuin siihen luokitusarvoonsa. Ja maksimiaika on 15 minuuttia. Eli periaatteessa niin siivouksen jälkeen 15 minuutin päästä voidaan aloittaa uusi leikkaus. No sitten tässä on samat tälle lievemmälle, eli cleaner-salille, joka on niin kuin sitten oikeastaan puhtausluokkana 7-luokka, äsken oli 5. Mennään nyt aika nopeasti läpi. No sitten siellä on tämmöinen setback mode, eli lepotilavaatimukset käytännössä niin kuin yöaikainen käyttö, niin nyt standardi niin kuin antaa mahdollisuuden siihen, että silloin voidaan ilmanvaihto niin kuin pienentää kuitenkin niin, että ylläpidetään painesuhteet. Ja on jopa mahdollista, niin kun se pysäyttää kuitenkin niin, että sit pitää riskiarvioinnin kautta osoittaa, että siitä ei tule ongelmia. No sitten elinkaaren aikana, tämä on yksi tärkeä osa tätä standardia, on se, että leikkauksien aikana niin siellä pitäisi niin kuin valvoa käyttäjien toimesta sitä mikrobipuhtautta, mutta sitten niin kuin koko ajan pitäisi ilmavirtojen toteutumista seurata, eli niin kuin rakennusautomaation tai monitorointijärjestelmän kautta. Jos meillä on laminaarinen järjestelmä, niin pitäisi olla mitattuna, että koko ajan on alilämpöinen tuloilma, koska se laminaarisuus ei muuten toteudu siellä. Ja myöskin niin kuin ne painesuhteet on tärkeänä, sitä pitäisi monitoroida jatkuvasti. Mutta sitten vuoden 2 välein ilmavirtojen tarkistusmittaukset, HEPA-suodattimien vuototestaukset ja sitten niin kuin tämä puhdistumistesti lepotilasta ja huonepaineerojen ilmavirtojen suunnan tarkistukset, eli tämmöisiä määräaikaistarkastuksia niin kuin tulee tehtäväksi. Mehän tehtiin yhden näiden opinnäytetöiden osalta niin kuin kysely sairaanhoitopiireissä, että kuinka paljon erilaisia mittauksia tehdään eri sairaaloissa. Niin tulos oli silleen aika mielenkiintoinen, että joissakin oli tehty jonkun verran, jossakin sairaaloissa ei ollut koskaan tehty. Ja esimerkiksi HUS on mittauttanut omia salejaan ja todennut, että siellä niin kuin jossakin olosuhteissa niin painesuhteet on ollut niin kuin ihan jotain muuta kuin on niin kuin pitänyt olla. Ja ei varmaan ole leikkauksen kannalta kauhean toivottu ratkaisu tämmöinen. Mutta kaiken kaikkiaan yhteenvetona nyt niin kun se, että tämä uusi standardi luo ensimmäistä kertaa niin kuin Suomessa selkeät tavoitetasot leikkaussalin puhtaustasolle, sisäilmaolosuhteille ja myöskin ohjeet näiden olosuhteiden ylläpitämiseksi elinkaaren aikana. Tämä standardityö on vielä kesken ja siinä suhteessa nämä arvot on alustavia, mutta niin kun nämä esimerkiksi suoritusarvotaulukot, ne on ollut pitkään jo ihan kohdilla ja niihin ei varmaan tule mitään muutoksia enää. Noin vuoden päästä meillä on odotettavissa, että nämä menee julkiseen kommentointiin. Ja oikeastaan niin kuin, tässä työryhmässä suositellaan sitä, että näitä standardin ohjeistuksia niin otetaan mahdollisuuksien mukaan jo niin kuin suunniteltavien leikkaussalien osalta niin kuin käyttöön. Okei, mutta sitten varmaan jollekin kysymykselle voisi olla aikaa vielä. Tämä ei pysy näköjään täällä korvan takana ollenkaan. Trygve. Joo, paljonko näitä leikkausta ei ollut Suomessa? On tässä kuvat, kuinka suuri juttu tämä on. Noin suunnilleen. Joka sairaalassa on varmaan useampi. No, joka sairaalassa on 10–40. Nytkin rakennetaan uusia sairaaloita 30. Joo. Kyssiin tuli Kaarisairaala 26, nyt peruskorjausvaiheessa tulee 12, Ouluun tulee 10, Turkuun muistaakseni oliko 14 salia. Niitä joka sairaalassa tulee 10 ylöspäin, eli niin kuin leikkaussaleja, jos nopeasti sanoisin, niin 500 yläpuolella
kuitenkin lukumainen Suomessa varmaan. Siellä takana. Ottaako standardi mitään kantaa siihen, mitä kokoisia leikkauksia pitää olla mediassa? No ei ota kantaa, vaan se tulee sitten ihan siitä niin kuin toiminnasta. Ja joo, kyllä. Tämä CFU-josta ilmanhanke annetaan tuossa, niin puhuit bakteereista, esityksessä luki mikrobi, onko se niin kuin mikrobi eli hometiikan bakteeri vai onko se pelkästään bakteeri? No joo, siis voisi sanoa, että mikrobeista totta kai kysymys siinä on kaikki. Eli ottaa kaikki hometiikan? Joo, kyllä. Joo. Ja sitten toinen kysymys, niin otatteko kantaa leikkaussalin vaatetuksen tuontireitteihin ja säilytystiloihin? No siis standardi ei niinku, ota kantaa suoraan, ainakaan tällä hetkellä siellä ei ole niinku suoraan. Ainakin vanhustensairaalassa se on todellinen ongelma. Joo, tähän lähtee niinku oikeastaan liikkeelle siitä, että oletusarvo on se, että siellä niinku, esimerkiksi instrumentit niin ne avataan vasta siellä niinku sterileissä tiloissa tai jossa on se luokitus päällä. Et se on joko erillinen tila tai sitten siinä leikkausalueella. Ja taas henkilökunta pukeutuu totta kai leikkausta varten erikseen. Ja kyllä niin kuin lähtökohtaisesti lähdetään liikkeelle tietysti siitä, että ne on niin kuin puhtaat. Mutta tästäkin kun on käyty käyttäjien kanssa keskustelua, niin erilaisia käytäntöjä on ja saatetaan samoja vaatteita käyttää aika pitkäänkin. Ja tähän ei ole herätty, nyt ollaan vasta heräämässä. Siis, no joo, en käynyt nyt tässä ajan puutteen vuoksi tarkkaan läpi, mutta HEPA-suoritus niin tarvitaan käytännössä. Ja H13. Ei, H13 HEPA-suoritus. Miten mitataan nämä mikrobipitoisuudet ja onko se ihan partikkeli? Siis voisi sanoa, että se CFU-pitoisuus niin se on tavallaan tämmöinen viljelymalja, joka avataan siihen ja pidetään auki ja sitten sen jälkeen niin kasvatetaan se. Ja sitä kautta nähdään sitten paljonko siellä pesäkkeitä syntyy. Okay. Mutta sitten tämä niin tavallaan, että se urakoitsija vapautetaan, niin se on sitten tämmöinen partikkelimittaus. Okay. No vielä, joo. Ylipäätänsä tuosta IT:stä, kun siellä oli näitä bakteerivaihtoehtoja, onko se tarkoitettu, että se on mukautuva? Eli jos sinne tulee porukkaa, niin sitten se muuttuu sen mukaan vai onko se vaan sitten, että kun sitä ei käytetä, niin sitten se mukautuu? No joo, siis tässä oikeastaan tulee niinku se erokin juuri, että laminaarisessa järjestelmässähän on se, että laminaarisuus edellyttää, että siellä on tietty ilmannopeus. Ja silloin se tarkoittaa käytännössä sitä, että aina kun siellä on toiminta päällä, riippumatta niin kuin, minkälainen leikkaus tai montako henkeä siellä, niin laminaarisalissa on aina sama ilmavirta. Sen sijaan niin sekoittavassa järjestelmässä niin se voidaan ohjata niin kuin, ja suunnitella ohjattavaksi sille, että riippuen siitä, että onko siellä 4 henkeä vai 10 henkeä, niin ilmavirta ohjataan niin kuin erilaisella ilmavirralla. Ja energiansäästön vieressä niin voisi sanoa, että nämä on täysin erilaisia. Eli sekoittava järjestelmä, sillä päästään huomattavan paljon pienempään energiakulutukseen kuin laminaarisella järjestelmällä. Sitten oli siellä. Joo, mä olisin kysynyt, että sairaalat tuossa kuitenkin kerroit, että aika paljon rakennetaan ja kerroit, että pyritään ottaa standardin huomioon näissä suunnittelussa. Niin miten se käytännössä, niin kuin tämä ILO sanoo, viedään muihin kohteisiin, missä teette on mukana? Vai oikeasti kaikissa mukana? Aika monessa ollaan, mutta ei tietysti ihan kaikissa. Suomen sairaalatekninen yhdistys on sellainen niin keskusyksikkö, joka kokoaa tätä ja siellä on LV-jaos, johon minäkin kuulun ja säännöllisesti joka vuosi niin LV-jaoksen kokouksessa kerrotaan, missä mennään. Eli sairaaloiden oma henkilökunta niin tietää, heidän pitäisi tietää. No, mutta sitten on ne suunnittelijat. No suunnittelijat taas ei voi tietää. Voisi sanoa, että semmoinen ripaus tulee niin kuin tämän tyyppisissä koulutustilaisuuksissa. Mä pidän näitä 3-4 vuodessa
eri puolilla Suomea niin erilaisissa tilaisuuksissa. Koitetaan jakaa tätä tietoa, mutta tietysti voisi sanoa, että onhan tässä niin se tilanne, että mä olen aika paljon käynyt myöskin konsultoimassa pelkästään leikkaussalia juuri tätä suunnitteluperiaateratkaisua, että on tehty sitä myöskin sellaisia kohteisiin, missä me ei ole suunnitteluja. Joo, nyt taitaa aika loppua kesken, mutta kiitoksia.